Jos tässä siis katsoo tarkkaan, niin tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 kertaa päällekkäin kirjoitettu solmun nimi. Ja tää liittyy ihan niinku sekoittamistekniikkaan ja matematiikkaan, että jos se sekoitetaan vielä kertaalleen, niin solmun nimi ikään kuin suurenee. Siinä on 4 kertaa päällekkäin solmu, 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 solmu. Ja mitä enemmän me oikeastaan vatkataan tätä pakkaa, sen enemmän se alkaa järjestymään. Jos sekoitetaan vielä kerran, niin pakassa on 2 kertaa solmu ja solmu. Ja se on ainoa, mitä siinä on kirjoitettu. Ja jos sen sekoittaa vielä kerran, niin pakan kylkeen ilmestyy kertaalleen solmu ja kaikesta sekoittamista huolimatta pakka on palautunut järjestykseen. Kyllä oli hieno temppu. Kiitoksia.